Ympäristöasiat korostuvat yhä enemmän liiketoiminnassa, ja pienillä ja keskisuurilla yrityksillä voi olla vaikeuksia hahmottaa, miten oma toiminta niihin vaikuttaa. Tämä saattaa johtaa epäsuotuisaan tilanteeseen esimerkiksi tarjouskilpailuissa tai rahoitusta hakiessa. Yrityksen vihreä ja kestävä Kemi-hanke loi tähän ratkaisuksi ympäristökäsikirjapohjan, joka auttaa yritystäsi viestimään ympäristöön liittyvistä asioista sidosryhmille, kuten viranomaisille, alihankkijoille tai asiakkaille. Käsikirjan avulla osoitat yrityksesi edistävän ympäristöasioita ja nostat siten yrityksesi brändiarvoa. Ympäristökäsikirjan täyttö lähtee yrityksen esittelystä, lyhyt kuvaus toimialasta, toimintaympäristöstä ja siitä, miten ympäristöasioita johdetaan ja hallinnoidaan. Ympäristöpolitiikka ohjaa yrityksen ympäristövaikutteista toimintaa ja vastuullisuutta. On tärkeää tunnistaa myös sidosryhmien tarpeet ja odotukset ympäristöasioiden suhteen. Ympäristökäsikirja ohjaa perehtymään sitoviin velvoitteisiin ja lakisääteisiin vaatimuksiin, kuten ympäristön suojelu- tai jätelakeihin. Samalla tulee mietittyä ympäristöön liittyviä riskejä ja mahdollisuuksia, niiden tunnistamista, analysointia ja käsittelyä. Yrityksen ympäristönäkökohtien ja vaikutusten tunnistaminen auttaa kohdentamaan resursseja vaikutuksiltaan merkittävimpiin toimenpiteisiin. Henkilöstön ympäristötietoisuus on olennaista. Käsikirjaan kuvaat, miten henkilöstön osaaminen ja pätevyydet pidetään ajantasalla ja dokumentoidaan riittävällä tasolla. Käsikirjassa kuvataan myös yrityksen toiminnan ohjausta ja prosesseja, joilla on yhteys ympäristöön esimerkiksi alihankintaketjun kautta. On tärkeää tunnistaa tuotteen tai palvelun koko elinkaari ympäristövaikutuksineen. Lisäksi yrityksellä tulee olla toimintamalli ja valmius hätätilanteisiin. Käsikirjan avulla kerrot myös, miten yrityksesi hoitaa esimerkiksi jätehuoltoon, kierrätykseen, energiaan ja liikenteeseen liittyviä toimintoja. Ympäristöjärjestelmän kehittäminen edellyttää tavoitteiden asettamista, seurantaa ja arviointia. Tätä voidaan tehostaa sisäisten auditointien ja johdon katselmusten avulla. Käsikirjassa avataan yrityksen tavoitteet tuleville vuosille, miten niistä viestitään, miten niitä seurataan ja ketkä niitä edistävät. Hyvin suunniteltu ja toteutettu ympäristöviestintä tuo kilpailuetua. Jatkuvalla parantamisella tähdätään kohti ympäristöystävällisempää huomista.